Morjesta, morjesta taas. Tervetuloa seuraamaan uutta osaa Apes Exoduksesta. Ja jatketaan sitten siitä, mihin viimeksi jäätiin. Eli tänne suuntaan oltiin menossa tosiaankin, ja näyttääkin vähän siltä, että tulen kuolemaan. Semmoinen tunne nyt on. En kyllä yhtään tiedä, mitä tuleman pitää, mutta jaha. Eikö se selviä kohta? Elikäs, mitäs nyt, tuosta ei voi siis kävellä vai? Pääsekö tästä menemään alas? All right. Eli se on tällainen siis. Tää onkin vaarallista. Eli joo, mun pitää mennä siis tonne. Joo, tainan tallentaa tähän väliin. Fuck. Tää on siis se viimeinen ovi, mihin mun pitää mennä. Tää oli main selvästikin. Pääsis mä näihin kaikkiin pääsen. Mä menen tähän ensimmäisenä. Se on ykkönen. Eli mun pitää mennä vääntämään näistä vivuista todennäköisesti. Itsehän mulla tässä mahtaa käydä. Herääköhän noin siihen, jos mä tiputan itseni alas vaan. Ja tulee joka tapauksessa heräämään siinä vaiheessa viimeistään, kun mä tipun tommosen päälle. Se, että saako niitten päälle sitten mennä ollenkaan tässä, niin asia erikseen. Oho. Holy shit! Joo. Okei, eli tonne ei olisi ehkä kannattanut mennä. No tehdään näin sitten. Aha, joo, tämä asia selvä. Eli tonne ylös pitäisi mennä tätä kautta todennäköisesti, ja toisaalta mulla voisi käydä hyvää tuuria, että ne koirat ei huomaisi mua. Ei tää mennyt kyykkyyn tää jääpä. Hetkone. Nyt mä alko... Ei, hetkone. Ei tosta muuten mahdu edes. Noitten koirien pitää seurata mua. Ja taisin tajuta tänne. Että ne koirat tuu tänne. Ilmeisesti. Voi helvetti, ne ei lähtenyt seuraamaan mua. No. Mulla on aikaa tutkia tätä paikkaa sitten. Eikä ne tosta varmaan tuu pääsemään kuitenkaan. Ja kaikki muut pysähty paitsi toi yksi. Ja kaikki pysähty sittenkin. All right. Elikkä se oli sitten ensimmäinen huone siinä. Eli kauhean vaikea olla. Eihän. Ainakin se... No jaa. Sitten täällä seuraava huone ja... Meinsin just hypätä tosta, mutta... Huomasinkin sitten tää kivilaatikon tässä. Tai tää kivisäki, mikä onkaan, en mä tiedä mikä nää. Ei se kyllä siinä kyllä kiviä näytä olevan ihan jotain muuta. Mitähän sairasta? No, vittu, meni ohi ihan. Hei jumalauta. Joo. No kun ei se hemmetin kivi osunut siihen, niin... Mä ajattelin, että... Mun pitää mennä lähemmäs. No ei sit. Mä olin sitten... No joo. Olla vielä yksi. Oho.
Ei saatana. En tiedä, olisiko pitänyt se kirjoittaa, mutta räjäytin kuitenkin. Okei. Eli kiviä tullaan tarvitsemaan lisää siis. Mutta en saa niitä, koska tässä maassa on yksi kivi. Oh well. Nyt täytyy hakea kiviä lisää. Tää ei olekaan niin nopea huone. Mutta eipä tää nyt mikään kauhean hidaskaan ole. Okei. Tästä pitäisi päästä noin. Pitäisi tehdä jotenkin näin. Vaikka... Ai saatana, saatana. En mä tiedä, että se voi osua muuhun. Tai totta kai... No joo. Perkele. Ei helvetti, helvetti, helvetti. Totta kai se osuu muuhun. Osuu muuhun, koska mun käsi meni tulee taaksepäin. Aika tarkasti tehty, vaikka vanha peli onkin. Eli... Tästä asennosta se ei osu. Väliin kun tälleen vähän tänne. Väärä nappula. Ja tossa on toi yksi. Se pitää räjäyttää kans, että sillä pääsee sit jatkossa. Oho. Olaan, tallennetaan sit tähän sit. Täällä ainakin on räjäytettävää. Mut ton räjäyttäminen onkin asia sit erikseen, että mitä se löytis mä ton räjäytän. Kuinka pitkälle nämä mahtaa mennä nää kivet? Toi meni ainakin sen verran. Ei mennyt kauhean pitkälle. No. Tuolla on vielä yksi. Tällainen taas tässä välissä. Tonne pitäisi siis päästä. Okei. Ei ilmeisesti tästä. Jaa. Tuota noin. Helppo juusto. Tästä ei pääse ainakaan takastana sitten. Kauhean helposti. Voisi liikkua vähän tänne päin. Okei, joo, se oli siinä. Täytyy lähteä varmuuden vuoksi tänne, ettei käy huonosti. Ei oo mitään. No. Sitä kun ei tarvi välttämättä edes sitä kun ei välttämättä tarvitse räjäyttää edes, niin ei sitä sitten räjäytetä. En sen takia lähde tonne alas. Enää. Kyllä mä kohta sen juoksen vielä. Siksi mä tallen sen nyt. Noin. No en sentäs. Jaa, juu, se tuli tohon asti. Juu, mä en huomannut olla. Sori. Ai saatana. Toi ei ihan. Sitten on kolmonen ja... Mukavalta näyttää. Täällä todennäköisesti ei saa kauheasti juosta. No, täältä sai kiviä ainakin. Eiks täällä sitten ollut mitään? Täällä paikassa. Tonne ylös pitää mennä. Mut se, että mihin pitää mennä niinku ensimmäisenä, niin...
Tänne nyt ainakin kannattaa mennä. Täällä on siis kolmonen ja nelonen vai? Täällä paikassa. Exit, no return. Okei, tuolla ja... Nelonen on siis tuolla ja se on meni. Se olisikin jännää, kun tästä hyppäisi toi osuus suhun tuolla toi kaukana oleva... Terottaja, en tiedä mikään, miksi sitä kutsuu, kun silkkelikä oikein ole. Silkkeli ole. Tuota noin. Ne ei tänne nähdä tänne. Oli shit, se oli lähellä. Saatana, kun pelästyy. Ei jumalauta. Odotas sitten, odottakaa sitten. Fuck. Vaatii nopeita refleksejä. Ei se ole kauhean paha. No, että ihmettelen näitä sirkkeleitä. Mitä ne on tossa? Ei niistä mitään hyötyä. Tai oikeastaan niin hyötyä tosiaan. Haittaa mulle. Voisin sanoa näin. No. Eipä se mitään, se oli viimeinen huone. Tai no, sillä lailla viimeinen, että pääsen varmaan vitosen. Nyt kun vielä pääsin elävänä alas, niin olisi aika hienoa. No. Exit, no return. Emergency exit. Onneksi ei juossu olisi tullut kuolema. Se ei taida toimia vielä. Kuis tässä nyt näin kävi? Miksi ne katos tuolta noi ihme jutut? Oh well. What the fuck? Hei. Holy shit. Minkä takia mä muuten on täällä paikassa, eikö mun pitäis päästä niinku... Mä oon pelastanut paljon ketään vielä. Toivottavasti tää ei ole lähelläkään loppua. Olisiko mä edes? Oi jumalauta, tää ei näytä hyvältä. Tää vaatii muuta aika paljon sitten tuuria tää kohta. Et tos tehtiin. Ei saatana. Silmät menee sekaisin, mutta... No, ammattilainen. Ei vaan. Tossa olisi voinut kuolla ihan hyvin. All right, eli... Tota noin... Tossa on joku aita. Laseraita ja... Whenever shut down. There's enemy one. Shoot on sight. Minähän se siinä on. Elikkäs kun mä menen tosta, niin toi aukee toi luukku. Joo, ymmärsin. Oh fuck. Mun todennäköisesti pitää siis mennä tonne... Alas vai? Ja tossa pitäisi todennäköisesti hypätä ylös. Aha. Joo. No, nää on niitä, että pitää niinku yrittää useamman kerran, niin onnistuu. Joo. Fuck. Mitä mä tässä teen? Okay.
Mihin tossa olisi pitänyt mennä? Mitä tässä pitää tehdä? Ah, tässä pitäisi katsoa ylös vai? Need help? Just yell. Well. Sitä ei varmaan tarvita. Ei minua pitänyt ampua, vitun älykäs! Jaa. Hyvä, että tein ton, koska tossa tuli tonne hieno yllätys. Ja tappaa toi. Puu! Näin se piti mennä. Todennäköisesti. Ja... toi on avattu toi luukku. Okei. Ei mene ihan suunnitelmin mukaan taas. Ilmeisesti se kuolee, jos tota, epäonnistuu tuo todennäköisesti. All right. Kuinka lyhyen matkan toi tulee? Et sä voi kattoo sinne suuntaan. Tää on aika haastava kohta, pakko tehdä tälleen ja katsoa, miten käykö. Tänne päin. Hetkone. Hetkone. Something is wrong. What the fuck? Ei! Ah! Fuck. Tappaa nopeammin. Mä sen taakse voin mennä. Ei vittu! Äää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 ä
Voi saatana.
Ei mennyt ihan putkeen taas. Nyt väännit sitä juusta. No hyvä. Come here. Ei vittu, sä oot taas! Mistä sä tullu? Vammane! Fuck! Ei toi vammanen tullu! Osaakohan toista tulla mun viereeni automaat? Tehdään testille tässä. Okei. Mitä vittu sä tuut siihen? Sä nyt siihen voi tulla. Tää on niin haastava. Ei vaan. Spämmintä niin kauan. Oli viimeinen. Ei saatana! Tu meni yksi askel liikaa, kun mä en ollut valmis. Nyt se meni ihan hyvin. Noin se pitäisi mennä, kun se tuli sen mun vieressä jätkä. Voisi tänne laskea, kun paljon tulee. Voi vittu! Ei helvetti, kun olen sekoa näiden nappuloiden kanssa, kun mä en tiedä, koska pitää painaa, että tulee tänne ja koska ei. Tyymäkin tuntui katsoa tätä ukkelipäin. No tässä ei esimerkiksi erikseen pidä niinku, tässä pitää sanoa vaan, tuu tänne ja eikö tee se ja sitten tulee ja sitten niinku ammu ja tapaa ne oikeastaan. Miks vitus? Okei. Meikin täällä, ja mä ajattelin, että miksi vitusta ampuu mut, mutta eikö toi koira ehti tappaa mut. Fuck. Nyt tuli yksi satsi, toinen satsi, kolmas satsi, neljäs satsi, viides satsi, kuudes satsi, seitsemäs satsi. Nyt mä pääsin. Tää on jotenkin, vaikuttaa jotenkin vähän epäilyttävältä. Tää on nyt jotenkin outo. Outo tilanne. Tuolla on alhaalla tuommoista. Sitä vivusta pitää vääntää. Tuolla on toinen koppi. Tää on samanlainen tilanne. Mun on pakko tehdä testi. Pakko ihan testata. Okei, se oli samanlainen tilanne todennäköisesti. Saman tyylinen. Tai tyyppinen, se nähdään kohta oikeastaan. Ennältä kun loput vasta tulee. Okei, ei tosta ei tullut mitään. Ei si... Eikö tänne pitää tulla?
Alright. Ollaan nyt täällä. Tuolta tulee taas. Okay, beware of cash. Jaha, ei, en ole sarvannut. Vitsi. Oi, että nyt on joka paikassa. Sieltä kyllä sirkkeleä, että näitä sirkkeleä on oma fucking kanssa. Tämä on niin vaan tätä nappulaa. Oh, kuoksi on. No, ei nyt, toihan oli ihan vedetty. Ja tossa ei niinku ehdi niinku... No joo. Se on pakko tehdä näin, kun ei sen muuta ehdi tekemään. Tässäkin pitäis oikeastaan laskea nää määrät, kun sä tapaat näitä tällä ja... Olla viimeinen. Mut miksi vitussa sä ammuit mut, älykääpio? Vaikka... Ei jumalauta, mitä vittua toi oikein teki? Mä ois käskenyt. Ei tän pitäisi... Ei tässä pitäisi niinku jäädä... Ei tän pitäisi ottaa mitään käskyä mulle mitään viiveellä. Tää on sen verran vanha peli, ettei varmaan pitäisi ottaa viiveellä käskyä. Tää viimeinen. Saatana, saatana. Onneksi tuli automaattisesti. Tämä näyttää mielenkiintoiselta. Jaa, mitäs tässä? Katsotaas tätä videoa. Onks tää lyhyt vai pitkä? Miks vitussa mä... Jaa, joo, mä unohdin kokonaan mitä mun piti tehdä. Toi kohta muuten aika hankala toi, mistä mun pitää mennä seuraavaksi. Just se just. Tää. No ehkä mä en tosta mene vaan kyykkyistä suoraan tällä kylmästi, kun ei tos niinku toivota parasta, että... Joo, okei. Okay. Ehkä en mene sittenkään. Ei siitä ehdi. Tähän tallen. Okei. Okay.
Ehkä siitä ei pääsekään tosta vaan noin. Tuli tässä mieleen, että olisikohan toi pitänyt sammuttaa sen jälkeen. Noin. Oi vittu! Vähän hennä kohta, kun ei oikein... Miks mä en muista koskaan menneeni tämmöstä kohtaa? Miten mä oon tätä peliä oikein pelannut? Fuck. Aika loppuu, väistänyt vittu siitä. Pääsin just pois sieltä. Mä en edes välttämättä halua tietää mikä ton vipu on. Mä en silti testata mikä se on. Mulla on sellainen tunne, että siitä tippuu joku päällä. Koska se on tehty näyttää tyhmästi tolleen. Tosin en oo ihan varma, mutta aion kokeilla. Siitä ei tapahdu mitään. Siitä aukee joku. Toi ovi aukee, siitä eiks aukee? Kyllä vaan. Ei se mitään, ei siitä sen enempää. Täällä ei ole enempää näitä. Ei voi olla, koska tässä on nolla. Kappas vaan, mä oon taas täällä. Tuo oli se paikka ja... Pääsin mä tänne takas kuitenkin. Hyvä vaan. Nyt pitäis mennä sitten tonne alas vai? Mä vähän luulisin. Ei vaan mun täytyy käydä tuolla ylhäällä varmuuden vuoksi katsomassa mitä siellä on. Eikö siellä oli se... Niin siellä oli se paikka. Oh my god, täällä on miina. Miten nämä miinat on taas tässä? No en mä sit mene sinne. Eikö täällä on kaikki nollaantunut näemme? Otan tästä tämmösen. Mennään sitten seuraavaan paikkaan. Hetkonen. Executive Office. Soulstone Prever. Where do you want to go? How about Soulstone Prever? Can you guess? Only General Rubik, Vice President Aslik and Director Black may disarm the main gates to confirm the effectiveness of security walls. Please walk through now. Tuota noin! Feeko Depot. Feeko Depot. Tuttu vaikka. Mä en ollut siellä. Mikä hemmetti se on? Okei, täällä on Fego. Bunejek siis piti tehdä ennen kuin tänne pääsee. Mennään sitten sinne. No aina yhtä mielenkiintoisia, varsinkin kun on tämmöisiä isoja paikkoja. Et sä mitään nähnyt. Sä et nähnyt mitään.
Tuota noin. Pitäisikö tässä hetken edes miettiä, mihin pitää mennä ja mitä tehdä? Eli ilmeisesti ei. Mä en ainakaan yhtään tiedä, mitä on mitä tehdä. Tämä näyttää siltä. Siis... No, tos, mä oon aika varma, että tonne ei ainakaan pidä mennä. Ehkä mä tallennan tähän ja mietin, mitä pitää tehdä. Tätä mahtaa tehdä. Jännää. Mutta nyt kun mä ajattelen, niin... Eiks niitä olisi tarvittu noitten tappamiseen tuolla alhaalla? Mun täytyy tappaa itseni, mutta mun täytyy tehdä yksi tarkistus juttu ensiksi. Mä mukaisin. Todennäköisesti. Mä tiiä, se näkee kohta mun pakkotiedoksi testi, koska... Kuoleekohan siinä kaikki sitten? Eikö tuolla on tommonen? Oletteko te ihan tosissaan nyt tuon huudamisen kanssa? Please. Shut up. Nyt mua vähän ihmetyttää vaan, että miten hemmetisenä mä pääsen tonne tuota alhaalta. Onks tuolla mitään paikkoja, mihin pääsee pimeeseen? Voi paska. Mä luulen, että... Vai kuoleekohan ne kaikki tossa? Jos... Mä en tiedä, jos se kohtaa meinaa. Mennä testi. Tapaan mut! Hieno tietää, että sä et osu mua. No nyt sä osuit! Tippuuko se kivet aina niinku samaan kohtaan sitten? Mä vähän jännittää sitä. Kaikkien päälle tippuu kivi. Okei. Okay. Nyt tuolta saa tuonne säätänä soitoa. Ihmettelinkin vähän, että... Joku idea tuolla vivulla täytyy olla. Tuossa selviskin nopeammin, kun... Ei, mitä ei hurraa. Päivä! Et pois! Ei saatana tää vammanen. Hetkonen.
Tapa kaveris. Moro. Noin. Se on ihan putki. Mitä tää nyt löikä? Here we go. Bro. Mitä täällä on? Okei. Selvästikin taas jotain ohjaamista sun muuta pitää harrastaa. 2 sekuntia. Sekuntia, mä en oikein tiedä mitä se tarkoittaa. Tuota noin. Tuolla on vipu. Näin mä. Sinne siis pitää mennä. En näyttä ainakaan helpoksi tehnyt. Tai näitä mitkä vaikea on, mutta... Fuck. Ei täällä ole mitään. Mitään, minkä takia kannattaisi häiriintyä. Nopeet refleksit. Bro. Fuck. Tuskin ne tähän näkee. Tuota noin. Siis mun pitää mennä tohon. Jos mä väännän tästä vivusta, niin... Mä pääsen tuonne ylös, mutta mitä tapahtuu, jos mä väännän tästä vivusta? Tippuuks tuota ukkeli? Okei, nyt ei ainakaan kannata mennä, kun ei mene samaan aikaan. Nyt on tilaisuus sitten varmaan mennä. Okei, siitä ei päässyt. Eli siitä olisi pitänyt todennäköisesti vaan juosta sitten raasta. Jonnekin. En tiedä yhtään minne, mutta jonnekin. Hetkonen. Ottakaas nyt. Tuli menee nyt eri tahtiin, saatana. Mä tapaan itse, niin menee liian kauan aikaa tähän, et saa ne samaa tahtiin taas, kun mä mukaan. Tai en mä tiedä mukaisiks mä vai mitä siinä kävi. Tai no, mä oon mukannut jo, kun mä tallensin sitä pelin tähän. Ui vittu!
Okei, eli mun olisi seistä vähän tuolla taaempana. Eli mä tajusin sitä idean kuitenkin. Joo. Jääkää te sinne. Let's go. Tässä ei paljon tarvinnut tehdä. 2 sekuntia aika. Mitäs täällä tapahtuu? Aika ei alkanut vielä. Mitäkö vittu on, mun pitäisi tehdä? Mä tullu ovi. On kauhean tutun näköinen paikka, mutta mitäs täällä on? All right. Hieno, kun toi kyltti lukee tossa. Tai toi kyltti on suoraan tossa niinku täällä paikalla. Täällä niin sanotusti piilopaikassa, vaikka tää piilopaikka onko. Pelastettu on nytten 99. 10 kuollut vittu. Attendance in station. Se oli siis noin lyhyt. No, eipä se mua haittaa oikeastaan. Pääsen nyt viimeiseen. Tuo pieru menettää ilmeisesti. Tai no, pystyykö tuon räjäyttämään? Tätä ei välttämättä tarvita. Tää viimeistä paskaa tuolla. Saattaa kyllä olla aika hankalaa, mutta... Vaikka sit varmaan mitään. Jaha, jankulustiento. Noniin. Soulstone Brevery. Welcome to 5. Varmaan 5th terminal. Ja täällä on sokeita. Tää menee kyllä mielenkiintoiseksi. Okei. Okay. Okei, se ei auttanut mitään. You got it right here. Okay. Sitten olisi pitänyt varmaan pelastaa se tosi. Tai olisi voinut pelastaa sen oikeastaan. Miksi tuolta ylhäältä pääsemään? Ei näytä pääsevän. Kun ei ne hissit niinku
ei niillä voi niinku siellä tehdä mitään sitten. Varmaan vielä. Toivottavasti pystyy sitten tässä jatkossa, koska... No joo. Nyt jännittää. No well. Oh fuck! Tässä ei mitään suojaa. Ja taakse mennä piiloon. Nyt jännittää. Tää on varmasti joku nopeusjuttu varmaan. Toisin sanoen juokse. No okei, sillä ei tarvitse, se ei tarvitse oikein auttaa, koska toi sähköttää hengen. Aika helvettiä. Voi paska. Tänne ammu. Musta oli joku semmonen... Perkele. Eiks täällä oo mitään millä niinku... Tuota toi. Tää joo. Ei tästä yhtään vaikeampaa tehnyt sitten, kun mä en niinku oikeastaan tajua mitä on pitää tehdä. Eikö sitten kun se menee tonne vaan? Tolleen vai? Sitten mä en tiedä, koska se tonne menee tolleen. Nyt se ainakin meni kaksi kertaa. Varmaan menee kohta sinne taas. Voi tallentaa tuohon kohtaan. All right. Okei, okay, eli se oli tommonen siis. Jaha. Tuota noin. Jotain mun pitäis pelastaa varmaan, koska mä en voi vääntää näitä juttuja yksi. Mitä ihmettä? Ja they can fly, they can explore, they can explode. Jumalauta. Sick. Kyllä joo, totta. Mä täytyy käydä täällä alhaalla vielä katsoa, mitä täällä on. Ei täällä ole mitään. Ei kai. Kyllä siellä nyt yksi ovi näyttäisi olevan.
Mitäköhän helvettiä? En mä voi tappaa itseäni, kun jotain voimaa. Joten, tehdäänpä näin sitten. Eikö väärin susta? No ei, mä ymmärrän. Okei, ehkä mä jatkan tästä tällä suoraan sitten. Täällä on ilmeisesti semmosia paikkoja, mihin näitä tarvitaan. Tänne ei ainakaan saa. Okei. Okay. Tää on oikeastaan aika haastava tota... Tietysti mä voisin ottaa tuonne. Minkä hemmetin takia mä... Minkä hemmetin takia mun pitäis räjäyttää noin miina? Onks mä tyhmä? Ei vittu, äkkiä pois! Aloin miettiä tässä, minkä takia mä noit miinoja räjäytti. Tolla. Mä oon tiedä sen tälläkin. Siihen paljon helpommaa, kun mä tein tälleen se. Onks täällä mitään? Tästä vielä tapaan kaverit sitten ja... En tiedä, onks näitä pakkoreja, että, mutta täältä kuitenkin. Mitä tästä tapahtuu? Ei ilmeisesti mitään semmoista, mitä tarvitse mihinkään. All right. Tai sitten olisin tarvinnut muuta. Ei tossa ole mitään hissiä. Eikö vittu tässä jotain vipu saata? Mä voin miettiä vähän, että hetkonen. Hetkonen. Next alas. Mitä täällä? Ottakaa sekunti. Miks mä nyt on ihan väärin? Niin helvet... Mitä helvetin ka... Mistä helvetistä mun pitää nää... Tyypit niinku...
Ja tossa olis yksi jäbä, joo, niin oli. Ja siellä rotko. Täytyy toki miettiä, kun... Okei, okay, joo. Tajusin. Tajusin. Tai ainakin mä tiedän, että miten nää voi pelastaa. Se on ainakin yksi vaihtoehto. Mä en tiedä, onko toi se ovi, mistä mä tulin, vai se ovi, mihin mun pitää mennä? En mä tiedä. Okei. Okay. Seuratkaa sitten. Ei, ei! Ei mennyt ihan putkeen. Ehkä jos mä vien yksi kerrallaan, niin ehkä se onnistuu. Mä saan niitä yksi kerrallaan. Mitä helvettiä? Kai tää hissi mene alas. Hetkone. Nyt pitäis häntä hissin alas mennä. No mitä vittua? Mikä vittu tää vipusto? Nyt on pakko kattoo. Mitä täällä ylhäällä on? Eikö se sit pääse täältä vai? Mitä helvettiä? Miten noi tää peli luulee, että mä pelastan noin? Täällä on hissi. Hissi menee tänne. Tää hissi menee tänne. Pitää viedä ne tänne siis. Miks mun täytyy näin pitkä matka viedä ne? Fuck. Mä aloin miettimään, että mihin hemmettiin mun pitää ne viedä, kun... Ei tonne aika viedä ihan helposti ja onneksi ei vie, pystynytkään viemään, kun... Olis kussu koko homma. Voi saatana. Tapata ne varmaan vielä. Kaikki eivät tulleet. What the fuck? Eivät tulle. Tää voi vielä kusta. Tää menee hankala. Ai se mennyt. Kauhana. Sut mä haluan vaan. Tule tänne.
No, joo. Ei tarvittu muuta sitten koko. Fuck. Oh. Ei kysy sitä. Kyllä siinä varmaan sit se. Ei siis oo sen kummallisempi. Vaikka sitten todellisuudessa. Ha, täällä sit ollaan vai? Soulstone Reverse. Asiahan on selvä. Okei. Okay. Joo. Sanotaan tällä, että tää loppuu nyt tähän, tää video. Tästä jatketaan seuraavalla kerralla ja kiitos hei. Talena vielä tossa välissä. Talena aina kaksi kertaa. Noin, hyvä. Morjes!